Joopa. Se ei ikinä muutu. Ei sitä koskaan ole. Ei ainakaan 8 vuoteen ole näkynyt. Kyllä Rantsu istuu ennen seuraavaan. Niin on joo. Niin on joo. Joo, jäädään vaan. Hyvä idea. Ai puhuttu just ympäri. Joo, todella. Onko se tyyppi? Vaihtuvaa. Ja levitään vasta. Veri vetää muassa. Se on liikaa työmaalle silleen. Kyllä oli ottanut kaasarin jalasta. Ja kylmä vesi kato. Mölkärimaalari juuri kattonut vielä sen, tää vaihtaa laskin päälle munasilteen polkuun. Oi jumala. Haapi joo. Joo. Tuumaan repesin. Kyllä varmaan. Oi. Aha. Apua.